Liikunta saa kehon mielihyvän tunteet liikkeelle. Liikkuminen herättää kehon unestaan ja se laittaa sen itse parantamat ja tasapainottomat voimat liikkeelle. Palamiskaasut poistuvat, keho saa uutta happea, nestekierto tehostuu, sydän saa töitä, vatsan toiminta lähtee liikkeelle ja psyyke purkaa paineitaan liikunnan avulla. Liikunta helpottaa kestämään kaikkia ympäristöstä johtuvaa painetta sisällämme. Parhaiten mainitut asiat toteutuvat, kun liikkuminen tapahtuu ulkona, raittiissa luonnossa, omalla kevyellä vauhdilla. Tämä video sisältää kuntoliikkujen perusohjeistuksen, jolla pyritään saamaan liikkumisesta ympärivuotinen, mukava, mielihyvää tuottava harrastus. Videon alkuosassa käsitellään ihmisen peruskoostumus ja ravintoasiat. Seuraavaksi käymme läpi kuntoa nostavan liikunnan periaatteet. Kolmannessa osiossa annetaan vihjeitä ja ohjeita erilaisista liikuntamuodoista. Neljännessä osiossa käsitellään maastohiihtotekniikoita. Hiihtotekniikoista käymme läpi perustekniikat harjoitteineen.